Hyvät Inderes-TV:n katsojat, tervetuloa tänne Keilaniemeen ja Innofactorin vieraaksi. Meillä on haastatteluna yhtiön toimitusjohtaja Sami Ensio. Tervetuloa haastatteluun. Kiitoksia ja tervehdys kaikille Inderesin kuuntelijoille. Hei, tuttuun tapaan Sami, haluaisitko alkaa vaikka kertomaan omin sanoin, mitkä oli tämän Q2 pääkohdat? Joo, no eihän tämä nyt ihan kauhean mennyt, täytyy sanoa, ja pahoittelut siitä kaikille sijoittajille. Liikevaihto meillä oli 19,9 miljoonaa euroa, jossa laskua 1%. Ollaan pyritty siihen, että olisi pystytty jatkuvasti kasvamaan ja tosi harmillista, että palahdettiin nyt prosentin verran laskun puolelle. Käyttökatetta oli 0,6 miljoonaa euroa, joka on 3%, miinus 65%, mutta sitä nyt ei ehkä kannata kenenkään niin kauheasti tuijottaa, koska siellä oli valitettavasti nyt 750 000 euroa tämmöisiä kertaluontoisia oikeudenkäyntikuluja, mutta ilman sitäkin niin ei se nyt niin kuin kauhean hyvä valitettavasti ollut, että 1,4 miljoonaa euroa ja 7% käyttökatetaso, jossa oli 23% tiputusta viime vuodesta, että kaikin puolin oli kyllä tosi haasteellinen vuosineljännes meille. Ehkä jos mietitään sieltä semmoinen valonpilkku, jos haluaa nähdä, niin oli se, että meidän tilauskanta kuitenkin Q1 lähti hieman nousemaan, ei nyt paljon, mutta 2% nousi kuitenkin 70,4 miljoonaa euroa, eli ehkä se lupaa kuitenkin hivenen parempaa niin kuin jatkoa, mutta joka tapauksessa se nyt on, mitä se on. Näin on. Hei, mennään kohta enemmän noihin operatiivisiin ja niihin alueisiin, mutta käydään läpi lyhyesti vielä nämä tekniset erät, eli mitä on saatava luvankeito-oikeudenkäyntiin liittyen, mitä sieltä on tuloja tullut aikaisemmin, mitä kuluja nyt on ja mitä mahdollisia tuloja tai vahingonkorvauksia ei tuloja, mutta on vielä odotettavissa. Niin, no ehkä minun täytyy puhua vähän se historiakin auki, eli tähän lähti siitä, että se myyjä rikkoi sopimusta. Aikoinaan meillä oli optio ostaa semmoinen Ironstone-niminen yhtiö, ja myyjä myikin ne omat osakkeensa sen sijaan, että sen option mukaisesti olisi myynyt meille. Niin toiselle taholle käytiin siinä aikoinaan välimiesmenettely, joka voitettiin, ja siitä tuli sitten semmoinen 2,3 miljoonaa euroa muistaakseni saatava, jolle on tullut toki paljon korkojakin sen jälkeen, siitä on useampi vuosi. No, sitten sillä valitettavasti sillä myyjän yhtiöllä, joka oli myynyt sen, niin ei ollutkaan niitä rahoja, ja se yhtiö meni niin kuin konkurssiin, ja sitten siinä oli ollut tämmöinen sen myyjän lakiyhtiö, joka oli neuvonut myymään aikoinaan ne Ironstonein osakkeet pois, vaikka oli tehnyt sen sopimuksen, jonka mukaisesti niitä ei pitänyt myydä. Ja sitten tässä toisessa välimiesmenettelyssä me haastettiin tämä lakitoimisto ja sille, että ne on vahingonkorvausvelvollisia, niin kuin sen pesän nimeen haastettiin se lakitoimisto, että ne on vahingonkorvausvelvollisia siitä, että heidän vastuuvakuutuksen kautta pitäisi nämä rahat saada. Ja sitten tosiaan yllätykseksemme välimiesmenettely tai toinen välimies oikeudenkäynti ei sitten ollutkaan samaa mieltä meidän kanssamme. No, kokonaisuudessaan sieltä on aikoinaan vuonna 2022 saatu noin 500 000 euroa, ja sieltä olisi vielä tulossa sieltä konkurssipesältä noin 500 000 euroa. Ja sitten nyt oli tämä 750 000 euroa näitä oikeudenkäyntikuluja, jotka nyt kirjattiin niin kuin tappioksi, että kokonaisuudessaan ollaan pikkusen plussalla, ehkä se noin 500 000 euroa sieltä on tulossa, ei ole tietoa että aikataulusta, että milloin se tulee. Voi tulla tämän vuoden puolella, voi olla, että menee ensi vuoden puolelle, ei pysty sanomaan. Joo. No sitten jos siirrytään tähän operatiiviseen tekemiseen, ratkaisualueittain mielellään, niin antaisiko lyhyet kommentit, että miten kullakin alueella mentiin? No, hyvä tietenkin tiedostaa se, että näihin kaikkiin ratkaisualueisiin on nyt, näihin lukuihin on jyvitetty se 750 000 euroa myös niin kuin kustannuksiin.
Mutta kokonaisuudessaan, ehkä menemättä nyt detaililukuihin, niin meidän digitaaliset palveluthan sinänsä niin kuin menestyi ihan kohtuu hyvin, jonkun verran kasvua ja hyvä käyttökate. Toinen, joka siellä pärjäsi, valitettavasti ei kasvanut ihan niin paljon kuin olisi toivottu, mutta tiedon- ja asiahallintapuoli, mutta eikä ollut ehkä ihan niin kannattava kuin haluttaisiin, mutta kuitenkin kannattava toimintaa. Sitten nämä haasteellisemmat oli meidän liiketoimintaratkaisut, joissa oli laskua ja liikevaihdossa ja oli kannattamatonta ja olisi ollut varmaan kannattamatonta riippumatta näistä lomakekuluista. Sitten taas tämä pilvi, data, moderni työ ja tietoturvapuoli, niin siellä taas oli pikkusen laskua kylläkin valitettavasti, mutta ehkä se olisi ollut suunnilleen break-evenissä tai ehkä vähän jopa plussalla ilman näitä jyvityksiä, mutta tämä nyt on kokonaiskuva, että siellä ei sielläkään millään mennyt erityisen hyvin. Ehkä se digitaaliset palvelut voi sanoa, että he eivät nyt alisuoriutuneet kuitenkaan. Joo. Teillähän on ollut hyvä tilauskanta, oli pidempää aikaa ja se on pitänyt teidät hyvin pinnalla okei, se tilauskanta laski vertailukaudesta, mutta niin kuin itse tuossa alkuun sanoit kanssa, että sehän nousi nyt kuin kakkosella kuin ykköseltä. Teidän fokus on ollut myynnissä ja markkinatila on tämä, niin mikä sun itse oma fiilis on tuosta myynnistä ja tilausputkesta, jos mietitään tuota H2 nyt? No, ensin jos lähdetään positiivisesta, niin tuolla Q2 me kuitenkin kohtuullisen hyvin onnistuttiin myynnissä, että me saatiin tilauskantaa nostettua. Jos mennään Q3, niin osin ehkä meidän tämänhetkinen pipeline siellä, niin kuin tarjouspyyntöjä ja muita, on osin vielä haastava, mutta toki nyt on kesä ja uskotaan, että kesän jälkeen sitten elokuussa tulee paljon aktiviteettia asiakkaan puolelta ja paljon tarjouspyyntöjä ja muita liidejä niin kuin aktivoituu, että siinä mielessä sanotaan, että ei se nyt ole kirkossa kuulutettu, että onnistutaan älyttömän hyvin niin kuin Q3 myynnissä, mutta kyllä meidän tavoitteena on vähintäänkin se, että se tilauskanta ei laskisi, että se saataisiin vähintäänkin pidettyä niin kuin samalla tasolla, että ei mentäisi siinä taaksepäin. Joo. Ehkä lopuksi vielä niin kuin ihan vaan kertauksena, kun tämä markkinatilanne nyt kiinnostaa kuitenkin niin paljon ja tässä on niin kuin monia liikkuvia palasia ja niin poispäin ja odotetaan, että se piristyisi, niin pakko kysyä, että niin kuin, miltä se niin kuin markkina tai niin kuin näyttää niin kuin kysyntänäkökulmasta tai osin liittyen tuohon edelliseen kysymykseen, mutta sitten myöskin tuo hintapaine, onko siinä minkälaista värähtelyä tapahtunut nyt kesän aikana? No kesäaikana ei kauheasti toki tapahdu mitään, kun ei ole kauheasti niin kuin, aktiviteetteja myynnillisesti, mutta no, jos optimistisesti ajattelee ja haluaa niin kuin panna optimistin lasit silmään, niin varmaan siellä voi nähdä jotain positiivisia merkkejä, mutta ehkä niitä on tullut hitaammin ja vähän vähemmän kuin olisin itse toivonut ja kuvitellut. Ja joskus olin optimisti siitä, että kesän jälkeen maailma olisi taas niin kuin lähempänä normaalia. Kyllä se varmaan se normalisoituminen menee jonkun verran kauemmas valitettavasti. Siitä huolimatta me nyt on haluttu pitää se kyvykkyys siinä, että meillä on ihmisiä siihen hetkeen sitten, kun markkinat normalisoituu, koska se kysyntäpiikki voi olla aika kovakin siinä hetkessä ja se ehkä voisi harmittaa jopa enemmän kuin tämmöinen yksi huonosti mennyt kvartteri, niin harmittaa sitten, jos siinä tilanteessa ei olisi valmis, mutta toki eihän sitä nyt voi loputtomiinkaan odottaa, että tämä on nyt vähän niin kuin sanotaan
haluan niin olla rehellinen, niin vähän epävarmuudessa joudutaan tässä nyt kaikki varmaan tällä toimialalla tällä hetkellä elämään. Näin se on. Kiitos paljon Sami haastattelusta ja tsemppiä kai näin voisi sanoa tähän markkinatilanteeseen ja loppuvuoteen. No sanotaan, että nyt loma tulee tosi tarpeeseen, että tässä nyt 2-3 viikkoa lomailua ja muuta ja sitten taas uudella voimakkaalla tarmolla eteenpäin. Jäädään seuraamaan sitä. Kiva, kiitoksia paljon. Hyvää kesää kaikille.